Tervetuloa. Niin, tervetuloa. Mukavaa, että pääsitte seuraamaan Röhkylän uutislähetystä. Niin, on tosi kiva, että nyt olitte. Tänään on sattunut uroteko, jonka muuan pesukarhu teki. Niin, se on sellainen pesukarhu, joka nappasi 4 pankkiryöstöliskoa. Niin, saamme kiittää tuota muuan pesukarhua, joka pelasti mahdollisesti henkemme. Niin, ne mun sukulaisia, ne on tosi vaarallisia. Mennäänpä sitten tapahtumapaikalle. Mindy. Terve! Terve kaikille! Minä olen Mindy Haukkula. Tämän Röhkylän uutislähetysten reporteri. Olen tullut tapahtumapaikalle, missä pesukarhu nappasi pankkiryöstäjät. Mennäänpä sonnittelemaan pesukarhua. Ai, sieltä hän tuleekin jo. Terve. Terve. Kuka nimesi on? Minun nimi on Pöö. Anteeksi. Minun nimeni Pöö. Niin sanotteko uudelleen, minä en saa selvää. Nimeni on Poiju. Poiju? Ei kun Koiju. Häh? Hyvä on. Nimeni on Musta Kostaja. Ai jaa. No, kertokaa miten nappasitte ne pankkiryöstäjät. No mie käveli ostaa mustaa makkaraa. Sitten mun edestä juoksee 4 liskoa, jotka mä tunnistan pankkiryöstäjiksi. No, mä päätän sitten ottaa ne kiinni. Ja mä juoksen ne kiinni ja nappaan ne yksitellen. Voi kuinka hienoa. Kerro vähän, miltä tuntuu olla nyt koko maan sankari. Se tuntuu oikein hyvältä, kun tälle maalaisjuntti on. Hehehe. Tehkää tekin urotekoja, niin teidät palkitaan kyllä. Joo. Ihmiset on kerättynyt tonne ja heittelee niitä kananmunilla. Se on niinku kaitareiden välistä. Sehän on hieno juttu. No, mennäänkö kuvaamaan vähän mitä siellä tapahtuu? Mennään vaan, odotas. Kameramiehet, voisitte vähän seurata. Niin. Näetkö heidät? Kameramies, näkyykö? Eikö? Minä nostetaan sitä sitten. Siellä 4 pankkiryöstäjän liskoa oleskelevat. On se kyllä kumma juttu näitä nykyajan nuoria, kun mitä niihin on mennyt. Mie tajuu enää niitä mitään. Niin, hän on oikeassa. No, kootaanpas vielä vähän. Näkyykös nyt? Näkyy. Eivät ne uskalla liikkua, ihan pelosta lamaantuneita ovat.